Verkkorikolliset yrittivät huijata meiltä viime vuonna noin 150 miljoonaa euroa. Verkkohuijaukset kehittyy, niistä tulee entistä vaikeammin tunnistettavia ja ne monimutkaistuu. Tänään Ficomin podcastissa Digiala huomisen ratkaisuja keskustellaan nimenomaan verkkorikollisuudesta ja siitä, miten meitä yritetään saada ansaan ja sitten miten me pystytään siltä suojautumaan. Verkkohuijaukset on asia, josta tänään keskustelemassa kanssani ovat kaiken tietävät Telia Finlandin riskienhallintapäällikkö Antti Turunen. Terve. Ja petostorjunnan asiantuntija Annukka Multanen Nordeasta. Tervetuloa. Kiitos. Kaikki ollaan joskus jouduttu petoksen tai huijausyrityksen kohteeksi, niin mikä on teille? Ehkä on turha kysyä, mikä on se viimeisin, koska moni petostorjuntayritys menee ohittekin, mutta mikä on se kaikkein mieleenpainuvin, mikä teille on tullut vastaan? Ja aika tuoreita ne on, että ne on jääneet yrityksiksi, onneksi nämä tuoreet tapaukset, mutta rekrytointihuijauksia sosiaalisessa mediassa on osunut ainakin omalle kohdalle ja sitten myöskin sosiaalista mediasta on tarttunut jonkinlainen sijoitushuijaus, mitä sitten on ohjattu jonnekin Telegramiin, WhatsAppiin, mutta ne on ollut aika helppo huomata. Mutta eikö nämä rekryhuijaukset, nämä on aika lailla tämmöistä uusinta uutta kanssa? No aika trendikkäitä, että ei takavuosina ole hirveästi, ei takavuosina niistä hirveästi ole puhuttu. Että. Ja nyt on aika hyvää aikaa niille tämmöinen niin kevätsesonki myös tällaisille rekryhuijauksille. Itellä on tarttunut somesta myös Facebookista tämmöinen, että Facebook-kaverin tili oli kaapattu. Ja sieltä laitettiin ensin, että mitä kuuluu, ja sitten kysyttiin, että saanko sun puhelinnumeron, että osallistun arvontaan. Ja sitten mä laitoin sitten viestiä tälle. Kyseessä oli niinku tämmöinen sukulainen, niin laitoin viestiä ja kysyin, että onko tämä oikeasti sun, ja kävi ilmi, että se oli sitten kaapattu. Ja sitten yksi, mikä oli aika niinku sillai osuva, niin tuli liikenneveromuistutus laskutekstiviestillä. Nämä verottaja. Joo, ja se tuli niinku Traficomin nimissä. Ja mulla oli just ollut jotain häikkää meidän auton veroissa, ja sit mä olin jotenkin niin kun, siinä oli ollut jotain muutosta, e-laskutusta, jotain muuta tämmöistä. Se osui sopivaan kohtaan juuri. Se osui niin sopivaan kohtaan, että mä meinasin jo soittaa siinä vaiheessa mun puolisolle, että älä ajo enää, että nyt meillä on verot maksamatta. Ja mä olin niin kuin heti alkanut toimia. Joo. Ja se oli niin kuin erittäin hyvä esimerkki mun mielestä siitä, että miten nämä verkkohuijaukset silloin, kun se osuu just sopivaan kohtaan, että on ollut just joku tämmöinen laskutusmuutos tai joku e-laskumuutos tai muuta häikkää siinä oli ollut. Ja sitten sattui tulee se tekstiviesti. Mun lähti heti se ajatuskela pyörimään siinä. Ja siihenhän ne rikolliset nimenomaan luottaa. Niin siihen psykologiseen vaikutukseen. Mä oon läheltä seurannut nyt tämmöistä WhatsAppin kautta toimitusjohtajahuijausta, jossa sitten lopulta tämä maajohtaja niin rohkeni ottaa yhteyttä konsernin johtoon, vaikka häntä oli kielletty tietenkin siinä WhatsApp-yhteydenotoissa, siinä pitkä viestiketju, niin näin tekemästä, mutta hän sitten otti yhteyttä ja sitten se saatiin siitä tietysti niin kuin poikki. Mutta oli se siis todella mielenkiintoista ja todella fiksua viestiä, mitä siellä oli laitettu ja myöskin se, miten se profiili oli rakennettu tälle konsernin toimitusjohtajalle. Siellä oli hyvät kuvat varmaankin toimitusjohtajasta. Siellä oli hyvät kuvat ja kaikki, kyllä. Ja en tiedä, mistä, jos itsekin ajattelin sitä, niin mistä kohtaa sitä olisi sitten heittänyt niin kuin epäilyksen kehiin. Todennäköisesti näin tässäkin kävi. Ja sitten vielä se, että siinähän pyrittiin vain niin kuin joitakin kymmeniä tuhansia euroja saamaan, ei kauhean suurta summaa, joka tuommoiselle keskisuurelle yritykselle niin kuitenkin ihan vielä semmoinen ehkä niin voi olla ihan mahdollinen. Kyllä, juuri näin. Milloin meitä alettiin näin huijata, Antti? Kerro meille lyhyt historia, verkkohuijaukset. No mennään todella nyt vähän niin kuin verkon historian havinaan, että ensimmäisiä sähköpostilla tehtyjä kalasteluviestejä havaittiin 90-luvun puolivälissä. Eli siitä on aika pitkä aika, että silloin. Oliko näitä tämmöisiä nigerialaiskirjeitä? Ne oli siinä vaiheessa, haluttiin sähköpostiosoitteita käyttäjätunnuksia. Ja muistaakseni palvelun nimikin oli America Online, jonka nykyään taitaa Verizon omistaa Amerikassa. Tämä oli, mistä varmaan lähdettiin liikenteeseen. Mutta rahaa silloinkin pyrittiin jollain keinolla. En enää muista, mitä siinä tarkalleen tehtiin, mutta tämä se oli kuitenkin, mistä niinku yleensä sanotaan, että kaikki olisi alkanut, ainakin kalasteluviestien osalta. 90-luvun puoliväli. Niin. Milloin pankit havahtuu? Milloin tämä sitten rupesi näkymään pankkitoiminnassa? No periaatteessa aina silloin, kun on ollut maksuvälineitä, niin niitähän on pyritty voida niin kuin väärinkäyttää myös, että on ollut erilaisia maksuvälinepetoksia. Mutta ehkä silloin eniten, kun on tullut esimerkiksi luottokortit,
isoille massoille käyttöön, niin silloin on niin kuin tullut enemmän sitä väärinkäyttöä ja alkanut tulla niitä korttireklamaatioita. Mutta sitten jos miettii sitä, että milloin se on lähtenyt ehkä tämmöiseen niin kuin kovaan kasvuun, missä nyt ollaan, niin juttelin just tuossa kollegoiden kanssa toimistolla, niin ehkä niin kuin semmoinen 10 vuotta sitten suurin piirtein voisi sanoa, että se on niin kuin lähtenyt eksponentiaalisesti kasvamaan, niin 2019 on varsinkin näissä kalastelukampanjoissa ollut ehkä semmoinen vedenjakaja. Että sen jälkeen on lähdetty niin kuin todella niin kuin huomaa sen, että se on houkutellut uusia tekijöitä ja siellä on ne porukat kasvanut ja se vauhti on ihan erilaista ja se määrä on erilaista, mitä se on ollut aikaisemmin. Teillähän on molemmilla sekä Telialla että Nordealla hyvä näkymä tähän pohjoismaiseen kuvaan, niin miten me sitten, mikä meidän suhteessa niin kuin vaikka Ruotsiin? No se mikä on, niin me huomataan, että hyvin paljon nämä samat tekijät ja samat rikolliset liikkuu eri maiden välillä ja ne kopioi niin kuin hyvin paikallisia brändejä ja on tosi ammattimaista se toiminta. Et se tietenkin, mitä me nähdään, niin Suomessahan aina halutaan katsoa, mitä Ruotsissa tapahtuu ja odotetaan sitten, että se tulee tänne. Mutta kyllä on sellaisia tiettyjä trendejä, mitkä on niin kuin siirtyy eri maiden välillä. Esimerkiksi se, että Ruotsissa on nähty vaikka yrityksiin kohdistuvia tietojenkalastelukampanjoita enemmän. Siitä alkoi pikkuhiljaa näkyä merkkejä Suomessa myös viime syksynä. Ja sitten taas niin kuin, tällä tavalla, kun ne huomaa, että joku toimii jossain markkinassa, niin sit sitä saatetaan kokeilla toisessa. Sitä jos tuossa keskustelee ruotsalaisten tai norjalaisten kollegoiden kanssa, niin mitä huijarit tekevät. Hän aika usein myös kierrättävät vanhoja ideoita, että tuntuu, että siellä välillä on niin kuin vuosikello käynnissä, että mitä tehdään. Minäkin vuoden aikana sitten napsaistaan jotain niin kuin tuoreista uutisista, jotain ideoita siihen väliin, niin voi olla, että joku asia, mikä oli trendikäs vaikka meillä 2 vuotta sitten, niin se on nyt Norjassa pinnalla. Ja sitten taas asia, mikä meillä on trendikäs, sitä ei enää Norjassa ja sitten taas vaihtuu, että ne ei mene niin kuin aivan samassa synkronissa tahdissa niin kuin maiden välillä. Niin, kierrätys on aika kova sana. Eikä aina niin, että se tulisi meille muualta, että, me oltaisiin, niin kuin, että Ruotsi olisi aina edellä, kun Ruotsissa on paljon enemmän, eikö se ole? Siis niin kuin määrällisesti kuitenkin, isompi maakin, mutta siellä on myöskin niin kuin määrällisesti enemmän. On, ja sitten ehkä esimerkiksi semmoinen aika tuore muutos, mikä on huomattu, niin Ruotsissa oli tosi paljon puhelimitse tapahtuvaa kalastelua ennen kuin se nyt on ehkä rantautunut enemmän. Tai ainakin näin meillä on nähty, että nyt se on rantautunut enemmissä määrin myös Suomeen, mutta sitä on ollut Ruotsissa myös aikaisemminkin, että myös ehkä ne niin kuin tekotavat on ollut vähän erilaisia. Joitain vuosia sitten me nähtiin Suomessa muihin Pohjoismaihin verrattuna paljon enemmän perinteisiä huijauksia, sijoitushuijauksia, rakkaushuijauksia, dokumenttihuijauksia. Ja nythän niiden osuus, jos katsoo ihan finanssialankin lukuja, just mihin viittasitkin tuossa alussa, niin on pienentynyt ja tietojen kalastelu on tullut sinne ykköseksi. Ja se taas sitten seuraa sitä samaa trendiä, mitä me on nähty myös muissa Pohjoismaissa aikaisemmin. Niin tuossa kun totesin, että se on noin 150 miljoonaa, mitä yritettiin huijata, niin pankit kuitenkin pystyy paljon estämään niitä. No niin kuin, eikö se ole joku puolet suurin piirtein tästä? Joo, vähän reilu puolet. Elikkä 75,5 miljoonaa, nyt en ole ihan varma, mutta 75,5 miljoonaa pankit pystyy estämään ja palauttaa, ja 72,5 miljoonaa se, minkä suomalaiset sitten menetti verkkorikollisille. Eli hippasen yli puolet pystyttiin, mikä on siis hienoa, ja se on myös suurempi prosenttiluku kuin mitä se oli silloin vuotta aikaisemmin. Näyttää sen, että tehdään oikeita asioita, mutta myös sen, että vaikka pankit pysyy siinä mukana ja pyrkii tietenkin kaikkeensa tekemään, että niitä estetään, niin silti se luku, mitä kokonaisuudessa on huijattu, niin on kasvanut. Niin, ja toki täytyy jos sanoa, että vaikka mä tässä nyt totesin, että mitä pankit on pystyneet, niin siis kyllähän se yhteistyöllähän siinä on. No siinä juuri näin. Teleyritykset kantaa sen oman osuutensa siihen ja kaikkienhan on tehtävä kuitenkin osuutensa, jotta sitten päästään siihen. Kyllä, ja vielä jos siihen historiaan niin kuin palaa, niin kyllähän tämä yhteistyö niin kuin viranomaisten ja teleoperaattoreiden välillä, se on niin kuin, alkaa olla Suomessa jo 20 vuotta, niin kuin, että se on niin kuin muodollista ja säännöllistä. Ja nyt niin kuin pankkien kanssa tämä yhteistyö, niin sehän on ollut nyt viime vuodet. Ihan nämä muutamat 2-3 viimeistä vuotta niin selvästi on kehittynyt ison harppauksen. Että tämä on se varmaan se uutuus tässä, mikä toimii. Kyllä. Mielelläni vertaan tuonne Ruotsiin, niin onko meillä yhteistyö tässä kohtaa niin tiiviimpää kuin naapurimaassa? Kyllä. Näin viranomaiset meille kertovat, että niin, se näkyy tässäkin, kun se näkyy myöskin, jos ajatellaan koko kyberturvallisuutta, niin meillä on Suomessa hyvin matala kynnys viranomaisten kanssa tehtävälle yhteistyölle ja sitä tietoa jaetaan. Niin tämä on kyberturvapuolella, niin tästä on aina puhuttu, että se on paljon mutkattomampaa kuin esimerkiksi Ruotsissa, ja se varmasti tietysti totta kai se heijastuu tähänkin, miksei heijastu. Just näin, ja siellä on myös niinku Ruotsissa esimerkiksi benchmarkattu sitä, mitä Suomessa on tehty hienosti, teleoperaattorit tehnyt
näiden huijauspuheluiden estämiseksi ja muuta, niin siellä on myös nostettu, tiedän, että on nostettu näitä meidän onnistumisia siellä. Yes, ja sitten kerrankin olemme ensimmäisenä, taisi olla NATO-hakemus ja nyt sitten tämä. Ja heti toisina tämä. Ja sitten sit yksi, mistä siellä on myös puhuttu, niin on tämä Kyberturvallisuuskeskuksella, kun on tämä SMS Sender ID-lista. Eli Kyllä pystyy, just näin, kiitos, hyvä suomenkielinen termi, niin siellä otettaisiin myös käyttöön. Niin just joo. Eli hyviä innovaatioita on niin kuin Suomessa tehty kyllä ja saakin muut Pohjoismaat ottaa vähän oppia. Mutta miten ne verkkohuijaukset sitten toimii niin hyvin, kun me kuitenkin tehdään paljon, meillä on hyvä viranomaisyhteistyö, hyvä yhteistyö pankkien ja teleyritysten välillä, niin kyllähän siellä paljon onnistumisia kuitenkin edelleen tapahtuu. Automaatio toimii. Rikollinen pyrkii automatisoimaan toimintaansa ja sitten kokeilee aina uudelleen ja vähän eri tavalla, että jos aletaan globaalisti maailmanlaajuisesti tätä huijaustilannetta, se on aivan massiivinen suorastaan teollisuuden ala, että mediat raportoivat jo, että huumekauppa on niin kuin jäämässä jo pienemmäksi niin kuin arvoltaan verrattuna huijauksiin. Se tarkoittaa siis sitä, että kyllä siellä jonkinlaista tutkimus- ja tuotekehitystoimintaa harrastetaan ja kannattaa harrastaa. On. Ja siis just kuten sanoit, niin on nimenomaan teollisuuden ala. Että sehän toimii ihan organisoidusti. Eli siellä saattaa olla, ei nyt Suomessa eikä Pohjoismaissakaan, mutta vaikka muualla maailmassa esimerkiksi ihan tehtaita, mihin saattaa nyt kaapatakin osittain ihmisiä pakkotöihin. Tekee sijoitushuijauksia ja rakkaushuijauksia. Ja just tämä, mitä sanoitkin, että jo niin kuin huumekauppaa suurempi, niin kyllä se, että fraud is the new dope, niin on semmoinen, mitä on kuullut aika paljonkin viime vuosina. Eli se houkuttelee uusia rikollisia ja sitten tämä automaatio, niin myös se, että me toimitaan hyvin automaatiolla. Me ollaan koko ajan verkossa, ihan jatkuvasti. Ja sitten kun siellä on vaan tarpeeksi niitä huijauksia, niin kyllä sieltä aina joku uhri löytyy. Ja sitten se, että kuten tämä oma esimerkki, mitä kerroin tuossa alussa, niin mä lähdin ihan automaatiolla toimimaan siinä. Elikkä se, että meillä on koko ajan ikään kuin kiire, meidän pitää hoitaa asioita aika nopeasti. Ja sitten se, että sulla on yksi sopiva viesti, mikä tulee liittyen johonkin, mitä sä oot just oikeasti tehnyt. Ja sit sä ajattelet, että niiden lasten Vilma-viestejä ja kaiken muun keskellä, että mä nyt nopeasti hoidan tämän tästä pois. Niin se ei tarvi kuin sen yhden. Mutta siinä on se teknologia, joka mahdollistaa, automatisoi ja tekee se helpoksi. Sitten on tämä psykologinen puoli. Ja tähän teknologiapuolelle me pystytään paljon tekemään, mutta miten me saadaan tätä psykologista tietämystä ihmisille tavallaan, että sulla ei ole koskaan kiire tehdä mitään. Ota aikaa, tarkista. Älä niin kuin, se on hirvittävän vaikea. No on, ja se on aika vaikea myös oppia, kun tuntuu, että sitä itsekin tässä opettelee. Niin, ja niin kuin säkin esimerkkinä sanot, että olet kuitenkin asiantuntija. Kyllä. Se omakohtainen kokemus on siitä, että painat toisella kädellä hissin nappia ja sitten vähän heilat jalkaa sen hissin väliin, että se ovi tulee kiinni ja samalla toisella kädellä jotain verkkolaskua hyväksymässä niin. Pankkisovelluksessa, niin ne on niitä vaaran paikkoja, mihinkä itsekin sortuu, ja niitä pitäisi välttää. Pitäisi aina olla tämmöisessä tunnistustilanteessa niin valppaana. Tuo on se vaaran paikka. On, just näin. Ja sitten se, mä itse asiassa kuulin joskus hyvän vinkin siitä, että joku tekee ihan niin, että laittaa ne ilmoitukset pois puhelimesta, niin kuin tietyt ilmoitukset, ja sitten kun hänellä on aikaa, niin hän katsoo ne kaikki, mitä siellä on tullut, ja hoitaa ne niin kuin ajan kanssa. Niin, ettei tee kiireessä. Niin, mitään. just näin, niin. että se kiire on se pahin ja just se semmoinen niin kuin automaatio, millä me lähdetään toimimaan. Elikkä se, ja sitten toki siinä on myös se, että kyllähän paljon on huijauksia, levitetään just esimerkiksi siellä somessa saattaa olla näitä sijoitushuijauksia, rekrytointihuijauksia ja muuta. Ja siinähän lähtee jo sitten niinku erilainen psykologinen kela, eli siinä on sitten, tai jos on rakkaushuijaus tai sijoitushuijaus tai muuta, niin sitten siinä on ehkä vähän niinku erilaiset ne keinot sille rikolliselle. Mutta jos ajatellaan tyypillistä huijauksen kohteeksi joutuvaa, niin tässä meitä on 3. Just näin. Ihan potentiaalista Kyllä. ehdokasta siihen. Mutta onko sitten vielä erikseen, puhutaan ikääntyneiden, he on helppo kohde tavallaan, koska heillähän nyt ei ole kiirettä sinänsä, mutta he ovat ehkä epävarmempia sen niin kuin teknologian kanssa. Onko olemassa joku tietty ihmisryhmä, joka olisi sitten semmoinen, josta, jos ajatellaan sitä, että puolet siitä 150 miljoonasta niin onnistuu, niin löydetäänkö sieltä jotain profiilia? Onko sitä koskaan edes mietitty tai tutkittu? On paljon mietitään ja just katsotaan sitä ja toki mekin pyritään, kun pankissa tehdään paljon viestintää ja erilaisia aktiviteetteja, niin sitten, että se olisi niin kuin mahdollisimman kohdennettua ja minkälaiset on. Mut kyllä se on just näin, niin kuin sanoit, että se on oikeastaan niin kuin iästä, sukupuolesta, mistään riippumatta koulutustasosta, työpaikasta, että kyllä meistä ihan jokainen voi olla uhri. Ja se on ehkä niin kuin ensimmäinen semmoinen, mikä on hyvä siinä,
niin kuin ottaa siihen omaan toimintaan. Että aina saatetaan olla niin kuin hirveän huolissaan vaikka niistä vanhemmista sukulaisista tai muista, mutta yleensä kun he saattaa olla sitten taas enemmän niin kuin vähän pelokkaita, niin, ja he ottaa yleensä sen ajan kyllä siinä. Kyllä. Että he ei yleensä kiireessä sitten Kysy taas. kaverilta tai tuttavalta Kyllä. toista mielipidettä, mikä on erittäin hyvä toimintatapa. Kyllä, niin just näin. Ja he saattaa niin kuin usein, mä olin itse ennen meidän pankissa asiakaspalvelussa töissä, niin siellä saatettiin ihan soittaa ja kysyä, niin kuin varmistaa asioita, mikä on tosi hienoa. Ja sitten taas ehkä heillä enemmän se rohkaisu siihen, että kyllä sä osaat ja pystyt ja muistat ne tietyt toimintatavat. Mutta sitten taas eri ihmisillä on ehkä ne erilaiset haasteet vähän sit siinä, että mikä altistaa sille huijaukselle alttiiksi. Niin, ja sitten se myöskin, että mä oon semmoisen ohjeen antanut ikääntyneille vanhemmilleni, että aina soittaa. Just näin. Mutta mitä sitten, jos ei ne saakaan mua kiinni ja niille tulee se kauhea paniikki? Se on niinku, siinä on niin monta semmoista, että psykologinen puoli on tosi vaikea. Niin on, ja sitten voisi ottaa pankkiin. Et mä sanon, että sitä varten me siellä myös ollaan. Ja ikinä ei ole niin kiire, etteikö voisi odottaa sitten vaikka seuraavaan päivään. Et ei pankki tai poliisi tai teleoperaattori tai kukaan muukaan sille, että juuri nyt tällä sekunnilla tai rahasi häviävät. Miten pankki tunnistaa näitä tämmöisiä epäilyttäviä niin kuin, toimintoja? No se nojaa tietenkin paljon maksu- ja korttiliikenteen monitorointiin. Sitä nyt ei voi hirveästi julkisesti avata ymmärrettävistä syistä, mutta siellä on paljon asioita, mitä tehdään ja sitä koko ajan kehitetään ja tosi sitten paljon. Huomataan. Sitten tulee sieltä kyllä. ihan, niin, että se perustuu nimenomaan siihen, jos ajatellaan sitä rahasummaa, mikä saadaan säästettyä. Kyllä, niin juuri näin on. Ja siinä mun mielestä sen voimakkuudesta esimerkiksi tietojen kalastelutapauksessa kertoo hyvin se, että yli 90% Nordea käsittelemistä tietojen tapauksista, mitään rahallisia vahinkoja ei synny. Eli se voi olla, että siellä on tehty jotain ja näin, mutta sitten saadaan niin tehokkaasti estettyä, että siellä ei synny mitään rahallisia vahinkoja asiakkaalle. Ja miten sitten teleoperaattorit näkee näitä? Teleoperaattorilla on omat valvontakeinonsa, niitäkään samoin kuin Nordea, niin ei tietenkään tarkkoja detaljeja niin ei avata, mutta siis koneellista valvontaahan se on. Sitten ihminen voi tarkastaa sitten, että mitä kone on löytänyt. Ja voidaanko kaikkea koskaan estää? Tämä on hyvä kysymys. Se ideaalitilannehan se olisi, mutta kyllä se aika epätodennäköiseltä vaikuttaa, että siellä voiko rikollisuus koskaan loppua, voisi olla oikeastaan se kysymys, minkä voisi esittää, ja aika epätodennäköiseltä vaikuttaa. Niin se, tuohon kun viittasit tuohon huumekauppaan, niin ollaanko samanlaisella polulla, että ollaan niin kuin ikuisuusongelman ääressä, että No, mielenkiintoinen kysymys, että jotenkin niin kuin olisin optimistinen, että tässä olisi löydettävissä keinoja, jotka alkaisi niin kuin vähentämään. Ja onhan tässä nyt Suomen osa tämmöisiä positiivisia signaaleita, että jos ei muuta, niin kasvu on hidastunut, jos ei suorastaan ole kääntynyt niin kuin alaspäin, mutta ainakin kasvu on hidastunut. niin. Se on niin kuin semmoinen minusta positiivinen signaali tässä. On ja ehdottomasti, ja just niin kuin mainitsit aiemmin se yhteistyö, mikä on tullut isosti just pankit ja viranomaiset ja teleoperaattorit ja muut, että on myös niin kuin havahduttu siihen, että alkaa olla semmoinen yhteiskunnallisen tason ongelma, että varmasti se niin kuin yhteistyön vaan syventyminen ja semmoinen, että saadaan sinne lisää niin kuin toimijoita mukaan ja että kaikki ikään kuin voivat tehdä tässä oman osansa. Ja sitten yksi tietenkin, mikä olisi hienoa, mikä varmasti vaikuttaisi tähän isosti, olisi se, että ne alustat, missä näitä huijauksia jaetaan. Niin ne puuttuu tästä meidän keskustelusta nyt tänään esimerkiksi. Niin, juuri näin. Että just tämä, että jokainen toimija alkaa ikään kuin vähän miettiä sitä, että no voiko meitä jotenkin käyttää tässä ja mitä me voidaan tehdä. Tässä varmaan oli, kun meidän omia kokemuksia, aika alustaan osuvia, oli moni esimerkki, että sieltä tulee. Mutta kerro tästä, Antti, enemmän tästä, nostit esiin Sender ID, jolla oli se hieno suomenkielinenkin vastine. Lähettäjän nimi, tekstiviestiä lähettäjän niin miten tämä toimi? Miten tämä niin kuin... Siis nyt tässähän on pientä kehitystäkin tapahtumassa jopa sillä alueella vielä eteenpäin tässä tämän vuoden aikana, mutta siis käytännössä on voinut rekisteröidä joku yritys tai toimija oman lähettäjänimen, jota sitten ei kukaan muu voi käyttää, eikä vaikka huijari pääse sillä samalla lähettäjänimellä lähettelemään. Eli se on suojannut sitä kännykässä tai puhelimessa olevaan viestiketjua, eli siihen samaan viestiketjuun, mikä olisi se luotettavin paikka niin kuin huijarin päästä sitä viestiä lähettämään. Siihen ei ole päässyt aikaisemmin mukaan. Mutta nyt tässä tämän vuoden aikana tilanne vielä laajenee ja paranee, eli tähän tulee rinnalle pakollinen luvitus. Eli nämä vanhat rekisteröijät, lähettäjänimet, heidän ei tarvitse mitään muuta tehdä. Rekisteröinti edelleen toimii, mutta sitten kaikille, jotka haluaa jollakin nimellä lähettää, niin pitää tehdä luvittaminen sitten oman operaattorinsa tai SMS-toimijansa kautta. Ja se sitten taklaa näitä tämmöisiä niin kuin näyttää melkein oikealta lähettäjänimeltä
tyyppisiä lähettejä. Että jos vaikka niin Nordea kirjoittaa silleen, että on nolla. Niin, ja näitä muita välilyöntejä tulee sinne vahingossa väliin ja muita epämääräisiä merkkejä. Iso I ja L sekoitellaan vaikka ja näitä sen mielikuvitus on rajana, kuinka paljon näitä erilaisia vaihtoehtoja on. Niin tämä luvittaminen tulee sitten taklaamaan tämän vuoden aikana. Mitä muuta Telia tekee? Ja kuinka paljon onko jo lukuja tuosta, paljonko Sender-ID on pystynyt blokkaamaan näitä? Meillä ei ole tarkkoja lukuja siitä esittää, mutta nyt oletus on, että tämä luvitus tulee vielä niin kuin tänä vuoden aikana niin voimakkaasti asiaa parantamaan. Eli toukokuussahan tulee se seuraava steppi, eli semmoiset, jotka ei ole rekisteröineet tai luvitettuja, niin joutuvat tuntematon lähettäjäksi, ja sitten lokakuussa tulee sitten roskaposti, eli muutetaan se tuntematonkin niin, että oletkin roskaposti. Eli tulee vähän niin kuin tämmöinen tuntematon kansio, joka muuttuu sitten lokakuussa roskapostikansioksi, jos se ei ole rekisteröity tai luvitettu tuo lähettäjän nimi. Tämä on se iso muutos tämän vuoden aikana. Tuo kuulostaa varsin tehokkaalta. Kyllä, eli nyt ideahan on se, että ollaan tosi valppaina, jos menee sinne tuntemattoman tai sitten roskapostiin lokakuussa. Niin aina huolella harkitsee, että mitä tekee siihen tekstiviestiin sitten, miten siihen reagoi. Usein esitetään, että miksei teleoperaattorit tee enemmänkin näitä tämmöisiä blokkaustoimia, niin se ei taida olla kuitenkaan ihan helppoa ja yksinkertaista lainsäädännönkään näkökulmasta. Ei, meillä toki hyvä yhteistyö on viranomaisen kanssa, eli sääntelyä on. Mutta viranomainenkin joutuu lainsäädäntöön noudattamaan. Kyllä, ilman muuta hyvässä yhteistyössä jatkamme eteenpäin ja toiminut todella hyvin täällä Suomessa. Niin kuin tässä jo vähän aikaisemminkin kehuttiin, että poikkeuksellisen hyvää. Ja viranomainen itsekin toteaa, että voi olla vaikea muissa vaiheissa päästä samaan pöytään, kun juttelemaan asioista, miten ne oikeasti ovat pankkien tai teleoperaattorin kanssa. Se Suomessa toimii hyvin mutkattomasti. Samaan pöytään vaan mukaan juttelemaan. Just mitä näin. tehdään. Mutta kyllä sen huomaa myös, että nämä rikolliset sitten taas sopeutuu. Et nyt kun mä puhun jonkun verran noista huijauspuheluiden kasvusta, ja siinä on tehty Suomessa hienoa edistystä, niin nyt me nähdään, että rikolliset alkaa soittaakin WhatsApp-puheluita. Ja sitä kautta sitten taas pyrkii niinku ehkä kiertämään jotain tietynlaisia niin kuin tämäkin tämä toimitusjohtajan huijaus, minkä otin esimerkkinä, niin se oli WhatsAppin kautta. Ja saattaa olla ihan puheluita, että ei välttämättä niinku viestejä ollenkaan. Ja niinku tällaisia, että sitten he pyrkii kyllä niinku myös rikolliset mukautumaan siihen, että jos he huomaa, että joku asia ei enää toimi, no mitäs muuta me sitten keksittäisiin siihen. Niin, ja tämä on tämä niinku polku, mitä mennään nyt sitten seuraavia toimenpiteitä odotellessa. Kyllä. Eiköhän sieltä jotain muutakin, mitä tässä on nyt mainostettu tämän vuoden aikana vielä ilman. Katsotaan. Ja onhan teillä, eikö jokaisella operaattorilla myöskin tämmöinen maksullinen palvelu sitten vielä, joka myy turvallisuutta? Kyllä, tietoturvapalveluita myydään. Miten sitten tämmöisiä huijaussivustojen blokkaaminen? No tässähän on saatu jonkinlainen läpimurto, voisiko sanoa, viime vuoden loppupuolella. Eli nyt aivan poikkeuksellisen hyvä yhteistyö jälleen pankkien ja teleoperaattorin välillä ja tietenkin viranomaisen siunauksella. Tämähän on keskusteltu huolella Traficomin kanssa, että kuinka tässä pitäisi toimia, voidaanko näin toimia. Ja siunaus saatu, eli nyt vuoden loppupuolella on alettu estämään pääsyä huijaussivustoille. Eli pankit tekevät yhteistyötä siellä, tutkivat tarkasti ja sitten antavat operaattoreille tiedon, että nyt tässä on tietty vaarallinen huijaussivu, tyypillisesti monipankkihuijaus. Sehän on se termi, mitä usein käytetään. Se sivustolla monipankkihuijaus, ja nyt estäkääpä pääsy, ja operaattorit sitten suorittavat ja estävät pääsyn. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos joku linkki tulee, se ei toimikaan enää, ja huijarille tulee siitä suuri harmi ja päävaiva, ja joutuu tekemään enemmän töitä, että saisi ihmisiä houkuteltua vaikka tämmöiselle epämääräiselle sivustolle. Ja toki näitä on estetty aiemminkin, tietenkin näitä huijaussivustoja pyritty ajamaan alas, mutta tämähän on Paljon nopeampaa. Paljon nopeampaa. Aika on rahaa. Nyt aika on rahaa ja nyt se harmi juuri näille rikollisille huijareille, se on suuri ja se vaiva on suuri. On. Ja tässä on nyt mun mielestä tosi hyvin tullut se, että missä me ajatellaan niin kuin Nordeassakin, että mihin se petosten torjunta, niin kuin, että se on just nämä tekniset ratkaisut, mitä tehdään, monitorointi, mitä teleoperaattorit pystyy tekemään. Sitten on tämä yhteistyö eri toimijoiden kanssa ja sitten se viestintä ja ihmisten tietoisuus. Et ne 3 asiaa, kun saisi jotenkin kaikki maksimaalisesti toimimaan, niin varmasti pystytään niin kuin toivottavasti enemmänkin sit jatkossa estämään sitä rahaa, mikä sinne rikollisille päätyy. Mutta sitähän tässä tänäänkin tehdään. Että kyllä. Ehkä se viestintääkin pitäisi, joskus ajattelee, että se voisi olla vielä vähän niin kuin aggressiivisempaa tai päällekkäyvämpää sillä, että se niin kuin
Sitä tehdään paljon, mutta tietysti kun sitä tulee paljon, niin sitten se vähän kärsii ehkä inflaatiokin. Joskus oikein räväkkääkin voisi olla. Tämäkään ei nyt ole sitä tietysti tämä meidän keskustelu, mutta... On, ja sitten välillä just se ehkä, niinku, että mä oon joskus niinku vertannut tätä myös siihen silloin, kun on tullut turvavyöt, ja ihmiset on silloin ruvennut opettelemaan sitä, ja Ylen elävästä arkistosta löytyy hyviä klippejä siitä, kun porukka on sillain, että minähän en tätä tarvitse, minä en tätä käytä, ja tämä on täysin turhake, niin me ollaan ehkä vähän semmoisen uuden yhteiskunnallisen haasteen edessä siinä, että me saadaan käyttäjät itseni mukaan lukien tässä, niin tietynlaiseen semmoisen ennaltaehkäisevään niin kuin ajatusmalliin tämän asian suhteen. Et tosi usein ihmiset ehkä ajattelee, että eihän tämä mua koske, kyllähän mä ne tunnistan ja kyllähän mä ne tiedän, mutta sitten ne mun isovanhemmat tai vanhemmat tai mitä hyvänsä. Mutta saataisiin se sinne, niin kuin, että se olisi kaikilla tulisi ikään kuin selkärangasta ne tietyt asiat. Niin, selkärangasta tai takaraivosta sitten suoraan. Yksi keskeinen asia tämmöisessä niin kuin verkkohuijauksiin liittyen on tietysti tämä tunnistaminen. Meillähän on Suomessa, silloin kun korona alkoi, niin loppu-Eurooppa oli ihmeissään, koska palvelut meni digitaaliseksi ja niillä ei ollut keinoja tunnistautua sinne. Samalla tavalla kuin meillähän on ollut hyvä pankkitunnistautumisjärjestelmä ja sitten meillä on myöskin mobiilivarmenne. Tämä mobiilivarmenne on teleoperaattoreiden kehittämä ratkaisu tunnistamiseen, vahvaan tunnistamiseen. Miksi tätä mobiilivarmennetta kannattaisi käyttää? No, se on turvallinen ja helppokäyttöinen myös, ja siinä on se pieni etu pankkitunnuksiin nähden, että sillä ei sitten pääse sinne pankkitilille möyrymään ja tekemään niitä siirtoja. Niin tämä on aika yhteinen viesti ollut mun käsitykseni mukaan nytkin myöskin pankkisektorin ja teleoperaattoreiden osalta, että kaikkiin muihin kuin pankkipalveluihin niin menkää sille mobiilivarmenteella, niin se ainakin vähentää sitä riskiä, että pääsi sitten siihen, tulisi annettua niitä pankkitunnuksia väärään väylään. Mutta onko se mobiilivarmenne sitten varmasti turvallinen? Siis turvallinen se on, mutta siinä on tietenkin joitakin samoja haasteita, mitä pankkitunnuksissa. Eli jos käyttäjää houkutellaan manipuloimaan, tekemään jokin virhe, nyt esimerkiksi vaikka omilla pankkitunnuksillaan, niin kyllä sillä sitten voi mobiilivarmennekin avautua ja päätyä väärin käsiin. Eli tämmöisiä riskejä voi siinä eli sitten siihen olla. pätee ihan sama? Ihan sama. Hyvin sama. Joo, ihan niin kuin sitä voisi verrata kotiavaimeen, että onhan sekin täysin turvallinen niin kauan kuin se on sun omassa hallussa. Mutta sitten jos sen houkutteluna tai antaa jollekin toiselle, niin kyllähän sillä pääsee sitten sinun kotiin möyrimään. Että juuri tämä, että ne on ihan, että siinä turvallisuusaspektissa ei ole mitään muuta. Että se minkä takia silloin kun mobiilivarmenne tuli, niin sitä keskustelua käytiin paljon, oli juuri se, että pankkitunnuksella kirjauduttiin moneen paikkaan ja siinä oli aina sitten se vaara, että ne vuotaa ulkopuoliselle, jos joutuu kalastelun uhriksi ja se on mun mielestä oikein niin kuin hyvä keino ihmisille, että jos haluaa tehdä niin, että pankkitunnuksella kirjautuu vaan pankkina, mobiilivarmenteella kaikkeen muuhun, mutta se ei tarkoita sitä, että voisi unohtaa ne turvallisuusaspektit sieltä, että ei linkkien kautta kirjautumisia ja ei me hakukoneiden kautta ja katsoo mihin ja tekee ajan kanssa, koska myös vaikka mobiilivarmenteella ei pääse sinne tilille, niin sillä pääsee kuitenkin aiheuttamaan myös rahallista vahinkoa, että sillä voi hakea lainoja tai avata asiakkuuksia. Niin. Tilauksia myöskin. Juuri näin. Ja lisäksi tietojen kalastelulle voi myöhemmin altistua, koska sitten on pääsy sun verotietoihin, sun terveystietoihin ja ties minne sähkölaskuihin ja muihin. Just näin, myös tietoa valtaa rikollisille, että sen avulla voidaan saada aika paljonkin hyvää dataa sitten ihmisestä, millä sitten voidaan taas ehditä kohdistetumpia tietojen kalastelua. Musta oli hyvä vertaus toi kotiavain ja sen hukkaaminen. Niin toi on aika paljon samasta asiasta puhutaan. Fyysisen maailman ja digitaalisen maailman niin kuin avaimesta. On, ja että ihan mitä avainta käyttää, niin sitten täytyy olla ne tietyt jutut siellä selkärangassa. Että niitä kun noudattaa, niin pysyy sitten turvassa. Kerrataan vielä, mitä muuta tavallinen ihminen voi tehdä. Tässä on aika moneen kertaan tullut jo näitä, niin kuin totesit, niin nämä kiireen välttäminen ja muu. Niin mitä se tavallinen ihminen nyt voi tehdä turvatakseen omaa? Siis ohjeita itsekin olen lukenut ja muukin asiantuntija on niitä antanut. Mä olen niin kuin yrittänyt, mikä on oikein semmoinen mahdollisimman tiivis ja ytimekäs ohje, kun tulee se outo tai epäilyttävä tai kiiretilanne, niin mä olen ehkä ottanut sen, että kysy kaverilta. Niin se on se sun ykkösohje. Niin. Se on ehkä sen kaikista lyhyin ohje. Se ei ole täydellinen, mutta jos joku yksi asia pitäisi muistaa, se kysy kaverilta toinen mielipide. Käytän itsekin hyvä. Myös itse asiassa sitä. Sitä on mukava keskustella mahdollista huijauksista sen jälkeen, kun kaverit että ei toi kuulostaa mitään. Liian hyvältä olla sen totta. Saa hyvät keskustelut vielä ja saa muitakin ihmisiä siihen keskusteluun mukaan. Kyllä. Ja sillä se tietoisuus paranee.
Kyllä, joo, ja sehän Moni on myös hyöty. tärkeää. Se on tärkeää. Mä aina sanonkin, että mun lähipiiri alkaa kyllästyä muhun, kun mä aina höpisen näistä. No, että ole jo hiljaa, että keksi jotain uutta, mutta se on tärkeää tietoa. Just toi, että niin malta, että ei ole mitään, ei ole niin kiire. Ei ole niin kiire. Ja kerrataan vielä, että mitä pitää tehdä, jos näin sitten kuitenkin käy. Ensimmäisenä yhteys pankkiin, ihan ensimmäisenä. Ja myös pankista kannattaa muutenkin kysyä just näitä, että mitä voi ihminen tehdä. Siellähän pystyy paljon rajaamaan omaa asiointia, korttiasiointia, tilille voi asettaa maksurajoja ja muuta. Niin kannattaa olla myös ihan niin kuin ennaltaehkäisevästi sinne omaan pankkiin yhteydessä ja kysyä, että hei, mitä mä voin tehdä, minkälaisia turvaamistoimenpiteitä on. Ei pankeissa odoteta, että asiakkaiden täytyy ne kaikki tietää tuosta noin vaan saa soittaa ja kysyä jeesiä. Ja sitten jos joutuu huijauksen uhriksi, niin on sitä rahaa lähtenyt tai ei, niin ihan ykkösenä yhteys pankkiin. Ja sitten jos omat pankkitunnukset tai korttitiedot on vuotanut ulkopuoliselle, niin sitten sulkupalvelu auttaa ihan 247. Sitä kautta voi sulkea palvelut. Ne on tärkeää saada sitten nopeasti kiinni. Vasta sen jälkeen yhteys ja operaattori poliisiin. ilman muuta yhteys, jos on mobiilivarmennetta avattu sinun nimisi tai tuntuu siltä, että voisi olla jotain tilauksiakin operaattoreille tullut pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Operaattori, ei muuta kuin heti yhteys meihin vaan. Ja ei kannata unohtaa sitä poliisille niin, sitten yhteyden ottamatta, että että kyllä ilman muuta kannattaa rikosilmoitus tehdä. Ja Kyllä. osa näistä tekijöistä jää kiinni, että tuntuu parhaimmillaan, että viikoittain tulee poliisilta joku uutinen, että siellä on joku jäänyt kiinni tai sitten tulee käräjäoikeuksista tuomioita, että epäilyjä jää kiinni. On, ja poliisikin on sanonut, että he haluavat ne rikosilmoitukset ihan myös sen takia, että voidaan seurata tätä ilmiötä ja sen kehittymistä. Ja se on tärkeää tietoa niin kuin yrityksille, meillekin ja sitten tietenkin myös viranomaisille, että pystytään oikeasti seuraamaan ja olemaan tilanteen päällä. Ja siinä vaiheessa se uhrin aktiivisuus on tosi tärkeää, että aina ilmoitetaan. Ja oli semmoinen menetetty summa pienikin, niin siitä kannattaa ilmoittaa pankille. Aina. Näihin ohjeisiin, niin kiitokset Telia Finlandin riskienhallintapäällikkö Antti Turunen ja Nordean petostorjunnan asiantuntija Annukka Multanen. Kiitos. Hyvä keskustelu. Kiitos. Kaikki Digiala huomisen ratkaisuja podcastimme jaksot löytyvät YouTubesta ja Spotifysta ja kannattaa käydä kuuntelemassa. Uusi jakso jälleen ensi viikolla. Ficomin löytää somesta ja osoitteesta ficom.fi ja käy tutustumassa meihin siellä.